Juhannuksen taika, pellavainen paita, sen alla juhannus, päässä silkkiraita, josta seuraa kumarrus. Sillä tuli kullankeltainen loisti rannalla, talvi mielessä kaukainen paloi kokossa. Kipinät kun kisaili hetken ilmassa, hanuri taas hyväili Suomen suvessa. Ääni tumma tavoitti, kauniilla sanoillaan, tanssilavan valloitti, taioilla omillaan. Mut paloi taika poroksi, siihen aikaan pellavaan, tuli hetken suojaksi juhannus kuninkaan. Meitähän tuo lymyili vuoden kerrallaan, pellavan alta hallitsi omilla tunteillaan. Kohta taas palaa, kokko räiskyen, haitari taikaa jakaa mielen iloisen. Ja Suomen suvessa liehuu lippu sinivalkoinen. Veden pinnalla uinuu joutsen pitkä kaulainen.